Tässä sarjan viimeisessä osassa pohdin suuntaamisvaihetta. Se on siis se kuuluisa strategiaprosessi. Usein puhutaan siitä ikään kuin se olisi joku kokonaisuus. Ei ole, vaan tarvitaan kaikki kolme luuppia ja niiden on kunkin pyörittävä koko ajan ja eri nopeuksilla. Suuntaamisvaihetta on klassisesti pyöritetty vuosivauhdilla. Nyt näyttää siltä, ettei se riitä alkuunkaan. Täytyy siirrellä isojakin kiviä useammin edestä pois. Kolme tavallista virhettä suuntaamisvaiheessa on. 1. Ei oteta porukkaa mukaan. Tehdään pienellä piirillä ja sitten yritetään sitouttaa. Kauhea sana. Hirveä vaiva, kallista ja usein se edes onnistu. Jos vain tietäisit, kuinka helposti se käy teknologialla, kun vaan tietää miten. Virhe 2 on, ettei haasteta riittävän voimakkaasti omaa ajattelua. Uusi toimitusjohtaja tai ulkopuolinen voi tässä auttaa. Ja 3. virhe on, ettei lopputulosta kiteytettä riittävän yksinkertaisesti. Strategy One Pager Rules.